Tervetuloa viikon pulinoiden pariin. Tänään kaivaudumme poteroihin ja tutkimme varojen edessä avautuvaa miinakenttää. Ovatko tämän viikon pulinat pelkkiä tuhnuja vai onko mukana räjähdysherkkää ainista? Tasajalka ja sytyttimien päällä pomppimassa ovat alokkaat Varha ja Huhtalalla. Huhtala itse en moisen leikki ryhdy, koska olen jo nostoväkeä. Sen sijaan käskytän linjaa mukaan tämän viikon vieraan Jere Mykkäsen. Tervetuloa. Kiitos. Mikäs olet miehiäsi? Minä olen miehiä, niin olen 5 vuotta sitten muuttanut Kouvolaan, vähän niin kuin uuden elämän parissa, ja täällä on ollut ihan kiva olla. Okei, se riittää, kiitos. Ensimmäinen pulina. Valtakunnan syyttäjä skarppina syyttämään loukkaavista twiiteistä, mutta kansalle valehteleminen ok. Vappu Satanen, hoitajamitoutus, YM. Hei, vieras. Kuka ampuu kiinni? Minä saan. Ampu kiinni. No siis, mulle vaan tulee ekana mieleen se, että pitäisi ottaa Vappu Satanen. Se meni sinne. Niin. Siis mä oon itse vähän käpy politiikan suhteen siinä puolessa. Kiitos. Joo, kiitos. Tää oli oikein hyvä aloitus. Hyvä. Joo, siis miekin tarvitsen tuohon vappusataseen. Eli siis sen on vaalilupaus. Ja ylipäätään mun niinku vaalilupauksesta on tosi tosiaan ristiriittaisia tunteita. Tai ei itse asiassa ole, koska nehän ei pidä ikinä. Siinä, tapanahan on niinku luvata hirveästi kaikkia asioita. Kaikki luvataan maa ja taivaan väliltä ja sitten mitään ei tapahdu. Ja sen takia mulla tuli mieleen tämä kortti. Rumpikortti. Muistatteko, mikä vaalilupaus on kaikkein eniten puhututtanut? Mikä ei ole toteutunut siinä mittakaavassa, mitä Trump lupasi? Se seinä. Se on se muuri. Eli sinnehän piti tulla valtava muuri, ja sitten kun joku kävi kuvaamassa siellä, niin siellä oli se mikä se muuri oli, niin oli tietty, kun puutarhaa laitetaan sellaista vihreätä niin kuin, sellaista verkkoaitaa, niin se näytti siltä se muuri. Ja sille vitsailtiin sitten. Mutta siis vaalilupaukset, ne on huvittavia. Niistä voisi tehdä jonkun komedia. Voisiko sanoa, että vaalilupaukset on tehty rikottaviksi? No siltä se niin kuin vähän tuntuu väliin. Selvä. Hypätään eteenpäin. Tämä oikeasti lukee näin V-sataman. En tiedä, mikä tarkoittaa. Onko se Venesatama? V-sataman ponttooni kapakka laajeni maalle aitauksineen. Vesiskoottereita vuokrataan myös KO-firmalta. Hovinsaaren uimaranta hengenvaarallinen, kun nämä vuokraskootterit sit vetää kahvamutkalla uimareista välittämättä. Kuskien ajokunto mietityttää myös. Saako uida Venesatamassa? Me emmekin mietin kanssa samaa, että niinku se on kuitenkin veneelle tarkoitettu. Että... Niin. Kuka menee uimaan Venesatamaan oikeastaan? No, siis... Minähän sinne saattaisin mennä uimaan, mutta väärinpäin. No se on fasisti kortti. Mutta... En ehkä itse en ehkä kuitenkaan sitten menisi. Voi olla, että on silleen vanhemmiten riisastunut. Mietitytti myös se, että kun ajetaan kahva mutkalla, niin mitä se niinku tarkoittaa? Onko se kahva, onko vauhti niin kova, että se kahva menee niinku mutkalle? Vai mitä se tarkoittaa tämä kahva mutkalla ajaminen? Joo, mä mietin. Onko se kippurasarviset pyörät, niin mennään jotenkin niinku kovempaa, että se on tämmöistä niinku 78-luvun nostalgisointia. Niin, vai onko se vaan silleen, niin, että se kahva on koko ajan tälleen ja sitten vertaan ympyrää? En tiedä, onko siinä sitten ollut myös asialla se, että kun on ollut nyt uutissa paljon sitä, että on ollut levään ollut uimarannolla, että onko sitten sieltä käyty kahtoa, että jos siellä nyt ei olisikaan mahdollisesti. Niin, jos se sekoittuu se vesi niin paljon. Niin. Mutta se, mikä mulla tästä tuli mieleen, niin oli nimenomaan tämä the vesiskootteri juttu. Ketkä niillä ajaa? No semmoset, kenellä on jo se Mersu, on jo sitten kakkosauto, on jo se vene ja on se kolmaskin vene. Ja sitten jos on vielä sitä ylimääräistä rahaa, niin sitten ostetaan se vesijetti, koska se on täysin turha niin kuin laite. Eihän sillä ole mitään hyöty käyttää. Ja sitten katso siellä Kotkassa, niin kuin joku tulittaa katso siellä Ray-Banit silmillä, niin sitten muut kattoo vähän silleen, tuo ryökäli. Että ajaa tommosella, tulee tommosella turhakkeella tänne menee. Menee ihan näin vängällä uimaan sinne. Niin. Mutta tässä on semmoista pientä niin kuin kateudun tynkää ehkä näitä vesiskootteriailijoita kohtaan. Voisi olla ehkä täällä kirjoittajalla. Mut mikä se V-juttu oli siinä alussa? Niin. V-sataman ponttooni kapakka laajeni maalle. V-sataman. Olisiko meidän yleinen ohje nyt kuitenkin tälle kirjoittajalle ja kaikille kuulijoille, rakkaat kuuntelijat ja katselijat, älkää uiko Venesatamassa. Se on vaarallista. Eikö tämä voisi olla tämmöinen yleisohje? Kyllä. Niin. Olen itse samaa mieltä. Koulassa meillä ei ole täällä sitä ongelmaa. Ei, meillä on vähän tämmöistä kuivempaa meininkiä. Paitsi, että onhan meillä paljon järviä. Se on vähän sama, että etteisään juosta parkkipaikalla Koulassa. No niin, mennään eteenpäin. Sitten tänne lyhyt napakka. Rasismissa on pahaa vain siellä, mihin se kohdistuu.
En tajua yhtä. Tämä on viikon torvi. Ehkä myös. Eihän tämä ole suomen kieltä. Rasismissa on pahaa vain siellä, mihin se kohdistuu. En ymmärrä. Ei mulla ole mitään niin sanottavaa. Me en ymmärrä tota. Paha siellä kommentoida. Kun... Paha kommentoida. Ei ymmärrä. Viikon torvi. Se oli siinä. Lepo. Mennään eteenpäin. Valtakunnan syyttäjä kun veti vesiperän persujen jutussa, ettei harmittaisi enempi, voisi joutessaan tutkia Ylen ja Hesarin vastuullisen journalismin nimissä tehtyä juttua presidentti Trumpista. Aika loukkaavaa tarkoituksen hakusta musta maalausta. Tämä ei kai ole median päätarkoitus, vai onko? Eikö tämä ollut jotenkin viimeisessä pulinoissa kanssa? No musta maalaamista on, niin, on kyllä kritisoitu nyt. Tollan on hampaan kolossa selvästi. Minusta tuntuu, että tässä on niinku jopa sama kirjoittaja, koska tämä on niinku rakenteeltaan aika lailla. Tämä sisältö on ihan sama, eli tässä niinku kritisoidaan tätä Suomen meininkiä ja sitten paheksutaan sitä, että kun Trumpia pilkataan. Tässä on ihan niinku sama ikään kuin tämä tulokulma tähän. Mutta en minä nyt oikein sitten tiedä, että miten nämä kaksi asiaa liittyy toisiinsa. Ehkä liittyy jonkun mielestä. Niin. Ja, mutta onko se valtakunnan syytteen homma sitten? No, valtakunnan syyttäjän homma on, tai kirjoittaa mielestä, ilmeisesti puuttua niin siihen, jos joku suomalainen lehti niin kirjoittaa Trumpista jotain. Aika niin kuin kaukaa haettu mun mielestä. Mutta tässä näkee, miten asiat ihmisten päissä ja päissään juhannuksen jälkeen sotkeutuu hyvin pahasti. Niin. Olisiko melkein paikan? Joo, kyllä se on niin kuin vähän. VTF. Selvä. Hypätään eteenpäin. Pääkaupunkiseudussa on paljon mätää. Siellä erotaan kirkosta, siellä ylivelkaannutaan, sairastutaan ja kuollaan koronaan ylivoimaisesti enemmän kuin muualla Suomessa. Siellä on myös enemmän porukkaa kuin muualla niin Suomessa. Tämäkin mulla enemmän tuli mieleen justiinsa, että siellä on tosiaankin monta miljoonaa ihmistä enemmän kuin mitä täällä meillä on. No, vähintään monta miljoonaa. Niin, monta miljoonaa. Ellei jo miljardi. Niin. Kiuruveden tilasto. Mut joo, toi on se pointti. Onko tää sellainen lääketieteellinen fakta, että siellä on mätä enemmän? En tiedä, tää niinku kuitenkin 15 vuotta ja asuin siellä, en eronnut kirkosta, mitä, en sairastunut koronaa, mut en ylivelkaantunut. Mätänitkö? Oliko hammas mätäytä? En. Tässä on jotain pääkaupunkiseutu vihaa, selvästi. Tää tällaista niinku kieltäisyyttä. Ja niin. Sitähän välillä aina niin kuin täällä landella, kun mekin täällä voisi sanoa niin kuin landella, niin siihen törmää, että jotenkin pääkaupunkiseutu on vähän niin kuin dissataan. Minä en oikein tiedä miksi. Se on kuitenkin meidän pääkaupunki ja jotenkin minä en tunnista itsestäni tällaista niin kuin tunnetta. Niin. Mun mielestä on hieno kaupunki Helsinki, niin, vaikka siellä on mätää. Eikä sinne ole pakko kenenkään mennä. Ei sinne ole pakko mennä. Kenenkään pakko mennä. Hei, älkää menkö, jos siellä on paha olla. Niin. Tulkaa Kouvolaan. Kouvolaan. Kyllä. Täällä ei ole mätää. Ehkä kukaan kuole edes täällä koronaa. Ehkä mihinkään muuhunkaan. Kaikki ikuisesti eläviä amppyreitä ja muuta. No. Tämä on mennyt niin näpsäkästi, otetaan vielä yksi. Kouvola on pahasti myöhässä. Eivät kotkalaiset sinne muuta kuin merenranta on ollut täällä jo tuhansia vuosia. Heti jääkauden jälkeen olisi ollut mahiksia. Niin. Olemme myöhäissyntyneet. Siis tämä liittyy siihen, kun Kouvolan kaupunki mainosti Kymensanomassa, niin Kotkassa ilmestymässä lehdessä, että muuta Kouvolaa. Tämä liittyy ilmeisesti siihen. Mutta minä mietin, että onko silloin jääkauden jälkeen Kymensanomat ilmestynyt edes? Että olisiko täällä mahdollisuus niin tehdä silloin tämä nämä kampanja? Vai ne miten ne on viestinyt? Olisi ne lähettänyt jotain savumerkkejä vai miten ne on tehnyt? En tiedä. Se on hyvä, että kymenlaaksalaiset on ollut tosi aktiivisia silloin jääkauden aikana. Niin. Tässä kun meidän koko Kotkajassa lääni siirrytään alue vähän etelään, niin saadaan omakin meneranta. Minusta tuntuu, että se siirtyy vähän niin kuin itsestään, kun mennään muutama miljoona vuotta eteenpäin. Niin. Tässä vaatii vain kärsivällisyyttä. Malttia odottaa. Kyllä. Mut se, mikä tässä niin kuin pulinassa minulle nousi pintaan, ei niinkään ollut tämä jääkausi tai mikään tällainen, vaan tämä pitkään tunnistettavissa oleva Kouvola ja Kotkan välein niin köydenveto. Mikä on tosi hämmentävää, että Kotkassa niin kun nähdään vaivaa ikään kuin kirjoittaa tällä tavalla. Tämä voisi tapahtua varmaan toisinpäin, että joku kouvolalainen kirjoittaisi, että kuka sinne nyt menee, että se on ihan hirveä paikka. Että olisi pitänyt joskus kivikaudella sitten varmaan
tehdä tai muuta. Vaikka mun mielestä Kotka on tosi kiva kaupunki. Ei mulla ole mitään negaatiota tai muuta. Mutta ootteko huomannut, että tällaisia niin kuin vähän on joillain ihmisillä? Mm-hmm. Tällaista, onko se tästä naapurivihaa tai tällaista viharakkaussuhdetta? Liittyykö se sellaiseen? Niin, että onko se nyt kun on tämä kuntaliitos tullut ja enää ei voi vihata kuusalaisia, niin nyt pitää vihata kotkalaisia. Aivan, toi on muuten niin kuin totta. Joku suhdollinen pitää olla. Kyllä. Voisiko ajatella näin, että ajattelumalli on vanhan sanonnan mukaista, että vesi on aina vihreämpää Kotkan satamassa. Niin, tai sinisempää tai mitä se nyt onkaan. Lisäksi siellä uidaan siellä venesatamassa, mikä on ihan kauheata. Pysytään me täällä, missä ei uida venesatamassa. Missä ei ole sitä venesatamassa. Eli ohi on. Tässä oli viikon pulinat. Selvisimme sittenkin, vaikka läheltä liikkasi. Ainoastaan yksi liukumiina sattui jalan alle ja selvisimme siitä kengänpesulla. On aika työntää päivän kakkara piippuun ja vaihtaa siviilit päälle ensi viikkoon. Hei.